Entä jo, Mira, miten sä pystyt juosta noilla? Mäkin pystyn. Kuinka monen vuoden harjoittelun se on vaatinut? 2 kuukautta. Hei, niin kuin näin. Milla, sä oot kuitenkin mä nainen. Sulla niin mä oon omistanut 3 kuukautta korot yhteen. Pystytkö juosta noilla? Pystyn hyppiä, mä pystyn tanssii huonosti, mut kuitenkin. Sä et? Mä oot se vanha. Milla on aika hyvä. Oli sinä tarina. Aiko kenen kengäs? Lähtisitkö? Siis kattokaa tuolla Milla on keskittynyt ilmettä. Milla on aika hyvä. Onks myös 14? Kato, nyt menee silmät mallimaisen siinä viiruun. Siinä on kyllä talon parhaat pohkeet kertaa 4 siinä nyt kävelemässä korkkareilla. Kunnon urheilijajalat. Tule mukaan. Hienoko hän keskittyy? Miten molemmilta ei ole kunnon tommoset pamput tuossa pohkeiden yläosassa? Siis se tulee korkkareista tulee. Pitäisikö sunkin käyttää korkoja joka eihän päivä? Mä oon käyttänyt korkoja. Ennenkin kiinni jäis. Oho, siis aika erikseen harjoitella. Aika tolle, miten se menee tolle rentoon? Tai tuolla talviolosuhteet pitäisi. Au, au. Oi, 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 oi. Se oli siis... vähän niin kuin nuorella kävelyä. Ai, ai, ai. Siis sulla on muuten hyvä, mutta sä oot vaan niellä sun rautakangen. Sä oot niinku... Okei, okay, mun pitää olla rennon. Niin, mutta älä nyt mene. On seksikäs! Okei. Viettelevä. You're the cunt, honey. Niin kuin sä haluisit pitää. Nyt on polvetaan liian seksikäs. Miten sä viettelet toi? Kunnon hiippari. Oi, mä oon niin vietelty siis. Can't resist. Niin kuin sexiness, beauty, oh my god, you feeling yourself. Äläkä, sä heilutat ihan hirveästi niinku yläkroppaa. Älä niin, yläkroppaa. Niinku tarkoitus heiluttaa niinku alakroppaa. Niinku mitä tämä on? Tulee vähän humalainen. Okei. Just noin, joo. Mut sulla on tällainen niinku... Rupee panettaa, kun katsoo tuota helvettiä. Joo, tälle. Tuo vähän tollaan niinku vanhempi lady jo. Mut toi on niinku jännä, kun miettii niinku silleen stereotyyppisesti miehiä ja naisia kävelyä. Täti Monika! Elmeri! Elmeri on kyllä aika täti Monika. Olen. Kokeillaan sitten. Eikö sul tuu yhtään kuuma tossa hommassa? Tulee. Ne korot välillä, niin onko toi korko? Se korko on vähän irti, mä tiedostan. Mun täkyy yritin kuumaliimailla sitä. Siis, tuleeks tossa niinku aina noin lämmin? Siis ei. Tai... ei. Mä oon ihan hiessä. Mitä kuitenkin asioilla? Mä oon käyttänyt sen jalkojen. Kokeilit säkin vai? Joo, mä kokeilin tossa jo, mutta en kokeile enää. Kevin, näytä nyt miten niitä menee oikein. Mut mä en oo mikään maailman paras. Oho. Oho. Hopla. Joo. Siis hän ei pääse irti tässä hevosta. Ilma on ehkä vähän paremmin kuin helmeri. Sinä humma, kun tuo taivas on niin tumma ja... Koitas juosta. Hummani hei, hummani hei, puputiti hummani hei. Helmeri, tuleeko toi hiippailuelekieli tässä? Yes, kato, sieltä lähti käännös. Come on, hips. Ottaa tää kyllä pohkeisiin ihan sitä. Joo, ja nilkkaa. Ei vaan jalat mene tonne, kato, niin mä en niin kuin mun jalkaan. Kyllä, montako minuuttia on ollut jalassa 15? Wow. Mutta en mä kyllä näitä niinku päivää pitäisi. Kyllä tää on aika rankka. Tässä seuraava kerran. Saanko näitä peräskärjät noilla hei? Se olisi maailman hienoin. Se olisi oikeesti. Se olisi turvallisuusriski, mut hienoin. Mut onhan ne korkkarijuoksukilpailutkin olemassa.